Se voisi ostaa sen koululla. Ja ne voisi sitten jättää se yleisöön. Mä sain kaikille sanottua, että sain muotoa sen että me kokeillaan sitä yleisöllä. Eikö se sanoi? No kun mä laitoin, että Antto on ruvennut näin purahtunut penkasta käsistä, mutta tuli mieleen, että sanotaan, että hevosletkiä saa antaa herkkiä käsistä, että se rupeaa näyttää. Joko se on stressaantunut se kirjastallista, tai sitten Hanna kanssa keskusteltiin, että voisi kohdata sitä, että anna se herkkiä käsistä, että joo, että voidaan, että kokeillaan nyt sitä, että Janne lähdettiin se itse sanoa sen se. Kauhean vaiva vaihtaa niitä persoonisia huonoja. Sillä ei ole ruokittu. Se on mitään vastaan. Heinäkin. On siinä sitten semmoinen kaurakukko, mutta se ei ole niin iso. Että mä heitin korttavat sillä heinän päälle. Sillä oli ihan heinää kauraa. Mitäs meidän ruokittu? Sillä oli ihan jotain paikkaa. Se oli kiva silloin ekana maanantaina, kun se kysyi se Tea, että annatko Antoni iltaruokaa? En tiedä, että sitä kaada. Mutta siellä oli tilanteen heinä. Että siitä taas stressistä, mä luulen, Tulos 8 virhepistettä. Aika 89-63. Otta Felpot med tiden 89-63. Ja seuraavana meillä on vuorossa Kallion